Jes, eli tuossa kesäkuun viimeisenä päivänä niin tuonne meidän sivuille ilmestyy nyt sitten tämä 4.2-release, ja se on heille, jolla tämä softa on käytössä, niin sen saa sieltä sitten perinteisestä paikasta haettu. Tosiaan niin tämä on sellainen release, että tässä ei ole niin kuin mitään uutta siellä niin kuin generoinnin puolella tai tämän niin kuin peruskäytön puolella, vaan tämä on tämmöinen, niin kuin, sanotaanko nyt sitten hallinnollinen päivitys. Eli ne kaksi asiaa, mitkä on muuttunut, on tämä tapa, millä tämä asennetaan, eli kaikki tähän asti on ollut tällaisia zippitiedostoja, missä on ollut sitten se exe-rakenne ja sitten skriptirakenne, ja niitä sitten käsin kopsailtu. Mutta nyt sitten meillä on ihan tommonen perinteinen Windows-installeri, mikä sitten ajetaan, ja se lähtee sitä hommaa sitten asentamaan. Sitten se toinen asia on se, että tämä lisenssikäytäntö muuttuu siitä, että enää ei tule se lisenssitiedosto sähköpostitse, vaan kun softa käynnistyy, niin se ottaa yhteyttä lisenssipalvelimeen ja hakee sen lisenssin sitten sieltä. Niin siinä niin kuin nämä kaksi isoa asiaa. Eli ihan muutama sana vaan tuosta asennuksesta. Se on ihan perinteinen tämmöinen Windows Installer. Ja kaikki on sellaista joskus käyttänyt. Nykytilannehan on ollut se, että sillä omalla koneella saattaa olla useampi asennus, eli useampi versio tästä softasta, ja vieläpä niin, että jos tekee useammalle asiakkaalle, niin on asiakaskohtaiset asennukset, koska jokainen asiakkuus sitten edellyttää sitä omaa lisenssiä, eli näitä niin kuin exe-versioita on sitten jonkun koneella saattanut olla enemmänkin, ja se sinänsä ei nyt muutu tällä, mutta se tapa, millä nämä asiat käsitellään, muuttuu hieman. Eli tosiaan niin tämä installeri, niin sillä pystyy asentamaan olemassa olevan version päälle. Eli jos nyt on 4.2, niin sitten kun 4.3 tulee, niin voi valita, että se asentuu sen 4.2 päälle, jolloin koneella on pelkästään 4.3. Tai vaihtoehtoisesti voi sitten valita, että asentaa sen 4.2 viereen, eli halutaan säilyttää myös se 4.2 sitten sen 4.3 rinnalla. Ja näinhän tehdään sitten siinä tapauksessa, jos on tosiaan useita asiakkaita, joille näitä rakentaa ja ei haluta kerralla siirtyä kaikissa asiakkuuksissa siihen päivitettyyn versioon, vaan niin kuin eri tahdissa siirrytään eri asiakkaissa eri versioihin, niin silloin vielä pidetään näitä eri versioita asennettuna omalle koneelle. Mutta se yksi versio, niin se hoitaa sitten kaikki nämä targetit. Eli jos on monta asiakasta ja ne on kaikki siirtynyt siihen tiettyyn, sitten sanotaan vaikka 4.2-versioon, niin se on se yksi ainoa asennus sitten, mikä riittää. Eli se lisenssipalvelin sitten niin hoitaa sitten sen, että voidaan sillä samalla asennuksella tehdä sitten eri targetteihin sitä työtä. Mutta tosiaan niin siitä installerista ei sen ihmeempää. Lähinnä sitten tämä lisenssipalvelin niin pieni läpikäynti tässä. Eli käytännössä niin se lisenssitieto on nyt sitten tallessa tuolla meidän lisenssipalvelimessa. Ja käytännössähän se asia, mikä helpottuu meidän asiakkaan näkökulmasta, on se lisenssien siirtäminen kehittäjältä toiselle. Eli ennenhän se oli sitä, että otettiin käytännössä muuhun yhteyttä ja toimitettiin mulle se koneen UID. Ja sitten mä käsin rakensin sen lisenssitiedoston ja toimitin sen takaisin, ja sitten se piti laittaa sinne bin-hakemistoon. Nyt niin kaiken tuon sitten tämä klientti hoitaa, eli kun C# Engine klientin käynnistää, niin se katsoo sinne lisenssipalvelimelle ja kysyy, että olisiko tälle käyttäjälle nyt lisenssejä tarjolla, ja sitten sieltä tulee sitten se nippu lisenssejä, mitä sille käyttäjälle on määritelty. Jos on yksi lisenssi, niin se softa käynnistyy siitä saman tien, mutta jos on useampi, niin sitten saa valikosta valita, että minkä lisenssin, eli käytännössä kenelle asiakkaalle sitä nyt sitten tässä sessiossa lähdetään tekemään.
Eli tosiaan niin sillä samalla asennuksella pystytään tekemään sitten useampaan kohteeseen sitä työtä. Ja sitten se lisenssin siirtäminen on sitten vaan sitä, että meille ilmoitetaan, että kuka ottaa jonkun toisen lisenssin käyttöönsä, niin sitten me vaan päivitetään täällä serveripäässä sitten se henkilö, kenelle se lisenssi menee, eli ei tarvitse sitten. Se riittää sitten sen ilmoituksen jälkeen, kun me ollaan se päivitys tehty, että se lisenssin uusi omistaja käynnistää sen koneensa ja käynnistää tämän softan, niin se löytää sitten sen siirretyn lisenssin sieltä palvelimelta. Eli toi asia helpottuu. Ja sitten se toimii sillä tavalla, että jos nyt ei sit satu olemaan sitä verkkoyhteyttä tai verkko-ongelmia, niin se käyttää jonkun aikaa sitä edellisen onnistuneen connectionin aikana saatua lisenssiä. Voi olla myös offline tekemässä tätä työtä. Ja on sitten myös, niin kuin tähänkin asti, niin on täys tuki sitten tämmöisille täysin offline lisenssitiedostoille, että jos on jossain mökillä ilman mitään verkkoa, niin voi sielläkin sitten päästä tekemään. Ja ihan tuosta yksi kuva, niin tuolta se sitten näyttää, kun on asentanut tämän uuden version. Kun sen käynnistää, niin tulee ensin tämä boksi, mikä sanoo, että ei ole validoitu sähköpostiosoitetta. Se painetaan kirjoitetaan siihen se oma sähköpostiosoite tuohon dialogiin, mikä sitten tulee, ja painetaan validate. Ja sitten se lähtee sinne palvelimelle ja sitten tarkistaa, että tuommoinen käyttäjä sitten rekisteröity, että tuollainen henkilö tai tuo sähköpostiosoite pitää löytyä sieltä palvelimelta. Eli käytännössä meille pitää sitten edelleen ilmoittaa, että ketkä on nämä käyttäjät, joilla voi olla lisenssi. Sitten on eri asia, että kenellä niistä on se lisenssi. Mutta tosiaan niin ton kun saa täytettyä ja lähetettyä, niin jos siellä on se sähköpostiosoite rekisteröity, niin siihen postiosoitteeseen lähtee sitten sähköposti, missä on tuo PIN-koodi, mikä mailista sitten otetaan talteen ja peistataan tuohon seuraavaan dialogiin, mikä ton jälkeen tulee. Ja sitten verifioidaan se. Ja sen jälkeen niin tätä tämä kone on ikään kuin rekisteröity tälle käyttäjälle lisenssipalvelimen näkökulmasta. Sitten softan restartti. Ja jos tuolla henkilöllä hupsista on tosiaan sitten vain yksi lisenssi ja sainattu siellä palvelimella, niin se on sitten se, mikä otetaan käyttöön. Mutta jos on useampi, niin käytännössä tehdään useammalle asiakkaalle, niin ne ilmestyy tuohon listaan ja siitä sitten vaikka sitten tuplaklikkaamalla niin aktivoidaan sitten se targetti, jota ollaan sitten seuraavaksi työstämässä. Ja siinä oikeastaan se. Oliko tarkentavia kysymyksiä nyt sitten tähän? Eli käytännössä niin nämä muut ominaisuudet, eli nämä generointipuolen asiat, ne on täysin samoja, mitkä oli 4.1. Eli jos teillä ei pitäisi olla niin huutavaa tarvetta niin ottaa tätä versiota käyttöön, mutta voitte. Jos on tällainen tilanne, että teille tulee tällaisia lisenssivaihdoksia tässä nyt lähiaikoina, niin silloin voi olla ihan järkevää ottaa tämä käyttöön, niin se menee sitten jouhevammin. Meille tulee tuossa syssyllä sitten myöhemmin tulee tämmöinen sitten uusi minor-versio, missä on sitten joitain tällaisia bugifixejä ja se on sitten sellainen, mikä on hyvä sitten ottaa kaikkien käyttöön. Tämän kanssa ei tosiaan nyt ole semmoinen mikään, tämä ei ole millään tavalla kriittinen, että ihan up to you, jos nämä lisenssiasiat niin on tähän saakka tuntunut hankalilta, niin voisi olla se hetki nyt sitten ottaa tämä tässä kohtaa. Näin. Eli lupasin lyhyen ja ytimekkään ja se oli aika lailla tässä.